No niin, nyt tehdään suklaatäytekakku. Tätä kakkua on tosi paljon kehuttu ja tätä mä oon tehnyt moniin juhliin. Ja vasta tein lapsenlapsen syntymäpäiville ihan vähän pienillä muunnoksilla. Mutta nyt tehdään sitten omiin juhliin, niin tehdään tämmönen täytekakku. Tää on tosiaan hirmu hyvä siinä mielessä, että tää on munaton ja maidoton tää pohja. Elikkä varmasti löytyy aineksia kotoa. Aloitetaan siitä, mulla on nyt uuni päällä 175 astetta, koska tää on tosi nopea tehdä. Tämähän ei tarvita mitään vatkainta muuta kuin ihan normi puuhaarukalla tai tuommoisella käsipallovatkaimella, niin voi sitten tämän sekoittaa. Niin aloitetaan sillä, että vuorotaan tämmönen irtopohjavuoka. Mulla on tässä irtopohjavuoka. Elikkä tämä vuoka on 22 senttiä. Mutta esimerkiksi kun mä tein tän nyt mun lapsenlapsen juhliin, niin mä tein vähän isommalla, eli 24 sentin vuuvalla tämän saman kakun. Eli onnistuu ihan hyvin. Mutta nyt mä teen tämmösen tähän pikkusen pienempää vuokaan sen. Eli tämä on 22 senttiä halkasijalta. Laitetaan leivinpaperi tänne pohjalle. Ja mä tykkään jättää tonne reunoille paljon, ainakin pari senttiä siinä vaiheessa, kun tätä koristelee, niin se on kiva, kun siellä on toi reilusti tuota leivinpaperia. Näin. Sitten voidellaan. Mä laitan siihen tämmöistä juoksevaa, voi laittaa voitakin jos haluaa. Niin mä töräytän tänne pohjalle vähän tätä juoksevaa kasvisrasvaa. Ja sitten tänne reunoille pyyhkästään tätä. Näin. Ja sitten korppujauhoja. Ei välttämättä tarvitse siis tietenkään tänne pohjalle, mutta näin. Siellä on nyt reunat korppujauhotettu. Vuoka on valmiina. Sitten mä tähän laitan nyt ensin kaikki kuivat aineet ja sitten mä vielä ton siivilen läpi laitan ne tähän isompaan kulhoon. Mutta ensin mä mittaan tähän ja sitten siivilen läpi tuohon kulhoon, että kaakaot ja vehnäjauhot ja kaikki niin silenee, ettei tuu semmosia paakkuja tuohon taikinaan. Eli ensin kuivat aineet tähän. Ja siihen tulee 4 desiä vehnäjauhoja.
Sitten siihen tulee kaakaojauhoa. Semmonen 3/4 desiä tai desi ihan näin. Vajaa desi. Kaakaojauhoja. Sitten siihen tulee leivinjauhetta. 1 teelusikallinen. Ja tosiaan kun tää on vielä munaton, niin mä laitan tähän leivinjauhotta ja sitten siihen tulee myös ruokasoodaa. Yksi teelusikallinen. Ja vaniljasokeria tulee 1 ruokalusikallinen. Yksi ruokalusikallinen vaniljasokeria. Vähän sekoitellaan. Ja sitten tulee vielä suolaa. Semmonen hyppysellinen. Eli tässä on 1 milli. Ja laitetaan tämmönen pieni maustemitallinen niin suolaa. Näin. Sitten vielä siiville läpi tänne isompaan kulhoon. Noin. Siellä on kaikki. Sitten lisätään sinne sokeria. Ja sokeria tulee 2,5 desiä. Noin. Sitten lisätään sinne nesteaineet. Ja tässä on 2,5 desiä kylmää vettä. Eli laitetaan se tänne. Sitten sinne laitetaan joko omenaviinietikkaa tai sitruunamehua. Minä laitan nyt tätä sitruunamehua sinne, niin sitä tulee 1 ruokalusikallinen. Ja tämän etikan tai sitruunamehun tarkoitus on se kohotus. Varsinkin kun tämä on munaton taikina, niin se enemmän auttaa näiden leivinjauheen ja ruokasoodan niin kuin aktivoitumista. Eli sinne meni nyt sitten toi rypsiöljy, toi sitruunamehu. Eli siellä on nyt 2,5 desiä vettä ja sitten siellä on 1 ruokalusikallinen sitruunamehua. Ja sitten sinne tulee vielä rypsiöljyä. Ja sitä tulee sinne, sitä tulee sinne 1 desi. Ja rypsiöljyllähän kun tehdään leivonnaisia, niin tulee ihanan pehmeitä. Näin. Eli tämä pohja käy myös vekelle. Noin, nyt siellä on rypsiöljykin. Ja sitten vaan sekoitetaan.
Suolan tarkoitus on, sitähän ei paljon tarvitse laittaa, mutta sen tarkoitus on näissä leivonnaisissa, että se tuo enemmän makuja esiin. Näin. Sitten kaadetaan taikina tänne vuokaan. Näin. Ja tasoitellaan. Näin. Siinä on nyt nopeasti tehty kakkupohja. Ja tämä kakku on muuten semmonen, mä oon tehnyt tätä ihan siis näin enkä ole ollenkaan täyttänyt, vaan tehnyt pelkästään vaan sen kreemikaakaokuorrutteen, niin voisi tehdä ihan semmosenaankin. Ja tämän kakkupohjan voi pakastaa. Tää on tosi hyvä. Ihan semmosenaankin, ettei tarvi edes täytettä sisällä. Mut kohta laitetaan se uuniin, kun uuni ei ole. Sitten laitetaan uuniin toisiksi alimaiselle tasolle 30-35 minuuttia. Katsotaan sitten. No niin, nyt on kakku ollut täällä uunissa 35 minuuttia. Mä sitä kokeilin just äsken tuossa. Eli ei tartu yhtään tikkuu mitään. 35 minuuttia. Se on ollut aina se aika. Vaikka tää oli nyt vähän pienempi vuoka. Ja tosiaan tämä ei oo tosiaan niin mikään korkea, koska tämän voi myös olla syödä tällainen täyttämättäkin. Mutta nyt annetaan sen tässä jäähtyä ihan rauhassa. Ja sen jälkeen niin käytetään. Eli voi vaikka täyttää seuraavana päivänä, mutta mä annan jäähtyä se nyt ihan rauhassa tässä. Teen muita hommia ja sitten myöhemmin täytetään. Että se jäähtyy ihan kunnolla. Koska sinne tulee semmoinen täyte sisälle, että tämä kakku ei saa olla yhtään lämmin. Palataan taas sitten kohta asiaan, kun tehdään täytettä. No niin, nyt olisi sitten kakun täyttämisen aika. Eli kakku on tuossa nyt jäähtynyt. Niin nyt tässä on aineksia sitten seuraaviin vaiheisiin. Eli tehdään kakulle täyte. Ja otin myös kuorrutetta varten ihan oikeata voita nyt, kun nyt ei tehdä mitään. Nyt mä siis teen tämän kakun ihan sellaisille henkilöille, joilla ei ole nyt minkäännäköisiä allergioita eikä esteitä millekään ruoka-aineelle. Mutta jos haluat, niin tähän voi sitten tosiaan käyttää ihan vegaanista margariinia, jos haluaa vege-ihmisille. Mutta tässä nyt on laktoositonta voita, 65 grammaa. Mä otin sitä nyt lämpenemään tähän näin. Se tulee sitten siihen kuorrutteeseen. Mutta sitten siihen täytteeseen, tähän kakkuun nyt niin tulee kuohukermaa, laktoositonta kuohukermaa, niin 2 desiä. Sitten siihen tulee tällä kertaa nyt tähän kakkuun niin
Mä ostin tämmöisen 300 gramman maustamattoman tuorejuuston. Tää ei ole mikään maksettu mainos, mutta tää tulee mulle edullisemmaksi, koska mä laitan tästä vain 100 grammaa, eli 1/3 nyt tähän täytteeseen. Ja sitten mulle jää 200 grammaa tätä näin niin seuraaviin leivonnaisiin, mihin mä tarviin. Tämä ei ole laktoositon, mutta tämä nyt kelpaa tähän. Mutta kun mä teen esimerkiksi lastenjuhliin nyt, niin mulla oli siis laktoositonta, maustamatonta tuorejuustoa. Mutta nyt tämän mä ostin, koska tässä on 300 grammaa ja tää oli tosi edullinen. Niin mä käytän tästä 100 grammaa eli 1/3. Eli laitetaan se nyt valmiiksi jo sitten tähän isompaan purnukkaan, niin tästä näin, niin 1/3 tätä, että se vähän notkistuu ja sitten mä saan tämän muuten tonne jääkaappiin. Eli tossa noi on otetaan ton verran tosta. Elikkä maustamatonta tuorejuustoa, mä laitan siihen täytteeseen, siitä tulee täyteläisempää. Tän voi jättää tämän tuorejuuston pois, mutta minä tykkään. Tää on hyvä. Noin. Siellä on nyt 100 grammaa maustamatonta tuorejuustoa. Ja nyt mä laitan tämän lopun tästä jääkaappiin. Noin. Se saa jäädä nyt tähän odottamaan hetkeksi. Sitten vatkataan kerma. Vispikerma on hyvä. Mutta esimerkiksi jos mä teen sillä lailla, että monta päivää aikaisemmin niin kakuun, niin esimerkiksi 2-3 päivää aikaisemminkin olen tehnyt joskus, niin mä laitan vispikermaa. Mutta tähän nyt, kun mä laitan kerran tätä tuorejuustoa ja tähän tulee myös sitten tomusokeria tähän täytteeseen, niin mä käytän kuohukermaa. Eli laktoositonta kuohukermaa 2 desiä. Sitten sinne tulee 2 teelusikallista vaniljasokeria. Ja mä laitan se aina yleensä tähän kuohukerman joukkoon. Eli 2 teelusikallista. Noin. Ja vatkataan sitten tämä kerma vaahdoksi. Se saa olla aika jämäkkää. Ja nyt täällä on tää tuorejuusto, joka on notkistunut. Niin lisätään tänne nyt sitten. Missäs mun nuolia on tuossa? Lisätään tänne tuorejuuston sekaan nyt tämä kerma. Jossa oli vaniljasokeria jo mukana. Näin. Ja tänne lisätään kaakaota. Ja sitä laitetaan 1 ruokalusikallinen. Pistetään tämmöisen siiville läpi. Noin. Sinne meni kaakao. Ja
Ja sitten sinne tulee tomusokeria. Mä ostin tämmöistä edullista tomusokeria Lidlistä. Tää oli tosi edullista, niin tässä nyt on paljon leivottu, niin laitetaanpas tätä tomusokeria sitten sinne. Sitä tulee ainakin 1 desi. Laitetaan 2. Näin. 2 desi. Ja mä kirjoitan nämä mitat vielä sitten tietenkin tähän videoon ja tonne kuvaukseen. Näin. Ja minusta tuo riittää tuo 1 ruokalusikallinen kaakaojauhoa tähän. Se tulee ihana tämmönen moussemainen. Maistetaan. Ihan älyttömän hyvä. Tässä on täyte ja myös koristeluun sitten kakun päälle. Tämmönen kaakao. Onko tää mousse? Voiko tätä sanoa mousseksi? Joo. Kertokaa mulle mikä sen nimi on. On se varmaan mousse. Minä ainakin aina sanon sitä. Ihanan pehmeän makusta. No niin, nyt sitten laitetaan se tänne pursotin pussiin. Mulla on tämmöisiä kertakäyttöisiä pursotin pusseja. Näin. Ja sitten mä käytän tämmöistä tähtityllää, tämmöistä isoa. Ja laitetaan se tyllä tänne pohjalle. Tästä pitää leikata ainakin ton verran pois. Laitetaan tuo tyllä sinne. Noin. Sitten laitetaan se, taitetaan näin ja laitetaan tänne korkeaan lasiin. Voi se olla suorassakin. Näin. No niin, sitten laitetaan tätä tämä täyte kaikki tänne pussiin. Ja laitetaan se jääkaappiin. Siksi aikaa, kunnes halkaistaan tuo kakku ja kostutetaan sitä. Voit myös silläkin tehdä, että pitää kädessä tätä, mutta mä ainakin tarvin tässä molempia käsiä tässä. Ottaa kaiken täältä pois. Noin. Siellä on nyt sitten vähän tuota
Ja mä oon siis, silloin kun mä oon vienyt tän, tai täyttänyt ja laittanut ton kuorrutteen toisessa paikassa, niin mä en ole laittanut tätä tyllaa tänne, vaan ihan vaan, enkä ole leikannut tätä reikää, vaan on laittanut sitten pelkästään tän ja sitten siihen toiseen pussiin sitten olen laittanut tyllan ja tämän olen laittanut sitten sen sisälle. Niin. Näitä voi tehdä valmiiksi. Hyvä. Mutta tää saa nyt olla näin. Mä en viitti hirveästi tätä nyt puristella, se on ihan ok. Mä laitan tän nyt jääkaappiin. Se pysyy hyvin tässä pystyssä. No niin, nyt tehdään sitten toi kuorrute valmiiksi. Eli siihen kuorrutteeseen, siitä tulee siis kaakaokreemi kuorrute. Eli kun siinä on voita, niin se on kreemiä ja mä käytän tähän siis tätä voita. Mutta jos nyt sitten olet vegaani tai haluat tehdä kakun sellaisille henkilöille, jotka ovat vegaaneja, niin tämän voi aivan hyvin korvata vegaanisella margariinilla. Mulla muistaakseni on myös semmoista. Tämmönen, olen ostanut tämmöistä margariinia. Täällä on tää Vega-merkki. Niin tätä mä oon ostanut Lidlistä. Siellä on vielä vähän sen jäljellä. Mutta sitä voi käyttää esimerkiksi. Mutta nyt mulla on ihan oikeeta laktoositonta voita tässä. Ja tää on ollut huoneen lämmössä, niin mä laitan sen tänne. Tässä on 65 grammaa. Niin mä laitan sen tänne. Ja lisätään sinne sitten näitä aineksia. Niin sinne tulee tällä kertaa kahvia tähän kuorrutteeseen. Eli kahvia, kaakaojauhoa, pikkusen suolaa ja tomusokeria. Niin laitetaan sitä tomusokeria nyt tänne ensin. Tää on huoneen lämmössä ollut, niin tää näin hyvin lähtee. Mä en siis vatkaa tätä mitenkään. Vaan ihan näin. Siihen tarvii sitten kyllä apuvälineitä. Noin. Ja tomusokeria tulee tähän kuorrutteeseen niin 2 desiä. Eli yksi. Ja 2. Ja kaakaojauhoa. Sitä tulee 0,5 desiä. Otetaan 0,5 desin mitta. Ja siivilän kautta. Noin. Siellä on nyt kaakao. Ja se voi. Sitten sinne lisätään kahvia. Mutta aivan hyvin voi laittaa vaikka kaakao. Mutta nyt tähän laitetaan 3 ruokalusikallista kahvia. Näin. Ja sieltähän sitä rupeaa sitten tulemaan sitä kuorrutetta. Ja pikkusen hyppysellisen suolaa.
pieni määrä suolaa. Nyt tämä sitten. Nyt kun täällä on tätä voita ja tomusokeria, niin sitten kun tää on laitettu tuohon kakun päälle, niin kun se laittaa jääkaappiin, niin se jähmettyy ihanaksi. Ja tämä on hyvä. Näin. Nyt meillä on kuorutekin valmiina. Ja sitten täytteeseen tulee tällä kertaa kahvia, kun mä teen aikuisille nyt tätä kakkua. Tässä on ihan kahvia. Tähän voisi, jos haluaa, niin laittaa terästettäkin, likööriä tai jotain muuta, mutta mulla nyt on tässä tätä kahvia. Sitten oma tekemää omenahilloa tulee sinne vähän sen väliin. Lapsille kun mä tein, niin mä laitoin sinne mansikka. Mulla on täällä vähän sitä taitaa olla. Mä laitoin tätä mansikkamarmelaadia sinne. Ja kostutin tällä mansikkamehulla. Meni puolet tästä purkista. Tai ei ihan sitäkään siihen. Meni ihan vinkiksi vaan. Eli seuraavaksi sitten halkaistaan tuo kakku ja kostutetaan ja täytetään. No niin, seuraavaksi sitten otetaan tämä jäähtynyt kakku. Tämä on edelleen ollut tässä vuodessa. Mä en ole tehnyt tälle yhtään mitään. Elikkä, otetaanpas toi alusta pois. Elikkä tää on jäähtynyt nyt 4 tuntia. Niin aukaistaan. Lähti näin hyvin pois. Itse tykkään laittaa korppujauhoa. Esimerkiksi jos tän nyt vaan laittaisi tähän päälle tämän kuorrutteen tähän, niin tää on kivan näköinen tältä reunoilta, kun tässä on tämä korppujauho. Mutta se auttaa jotenkin irrottaa. Sitten toki tähän voi myös laittaa, jos haluaa, niin vaan pelkästään sen voin ja vaikka jauhoja. Mutta tämä nyt irtoaa näin hyvin tästä ja laitetaan se tähän. Tämmöiselle puolelle täällä nyt on hyvin nämä reunat. Kun mä nyt täyttänen tätä ynnä muuta, niin mä voin pienentää tätä sitten sen jälkeen tai sitten vaihtaa tämän kokonaan toisenlaiselle alustalle. Mutta näin hyvin irtos tämä. Ja nyt sitten, niin mä vaan halkasen tämän. Eli puolitetaan. Mulla on fileerausveitsi, mitä mä käytän tässä. Ja mä laitan sen tuohon puoleen väliin. Noin. Työnnän sen tuonne keskelle. Ja tästä lähden sitten pyörittelemään. Ei sen tarvii läpi asti mennä, kohan se menee tänne puoleen väliin asti. Tää on täydellinen kakku justiin juhliin, koska ei niiden kakkujen tarvii olla semmosia, ainakaan mun mielestä semmosia kauhean korkeita. Siitähän on vaikea leikatakin ja ne ei mahu edes. Sitten kun se laittaa sen palasen lautaselle, niin ne ei edes mahu siihen lautaselle. Niin mun mielestä tää on kaikkein parasta. Sä voit tehdä monta tämmöistä kakkua sitten näillä aineksilla. Tulee paljon edullisemmaksi. Näin. Ja näin. Tadaa. Siinä on kansi. Ja tässä on pohja. Ai että. Ihana tuoksu. Aivan ihana tuoksu. Nyt sitten mä kostutan tätä kahvilla.
No niin. Pikkusen kostutellaan. Ja mä tosiaan kirjoitan tuohon tämän videon kuvausosioon. Siitä kun otsikosta painaa, niin. Mä pikkusen kostutan tätä kansi päälle. Tähän mä en laita siis tähän kanteen niin sitä hilloa, mutta mä vähän sen kostutan tätä. Tämä riittää. Joo. Sitten mä laitan tähän minun omaa kakkuuni, kun tätä nyt, no kyllä tän voi syödä kuka vaan, mutta tulee aikuisia ihmisiä kylään, niin mä laitan omaa tekemään ihanan vaniljaista rustiikkista omenahilloa. Katsotaan paljon siihen menee. Mä laitan vaan pikkusen tähän päälle. Tämä on ton verran. Olisiko siinä vesi? Niin laitetaan sitä nyt ensin tähän. Kyllä sitä pitää pistää varmaan enemmän. Siis mä oon itse tehnyt tämän hillon. Siitäkin löytyy muuten ohje kanavaltani. Tää on todella ihanan makuista. Tosi semmoista raikasta vaniljaista. Joo, vielä pitää laittaa. Tätä suoraan täältä purkista. Ja lapsille tosiaan kun tein, niin tännehän voi laittaa siis mitä hilloa haluaa. Näin. Ja sitten laitetaan tähän päälle se kaakao mousse. Näin. Täällä. Tämmönen iso tähtityllä. Ja nyt sitten minä pursotan tähän reunalle. Pursotan tämän siis tänne. Tää on tosi kätevä käyttää tätä pursotinta. Veitsellä tää olisi ilkeämpi laittaa tänne tää täyte. Tääkö tämä? Niin täyte. Näin. Näin. Tän verran jää, joka tulee sitten kakun koristeeseen. Jep. Ja tämä laitetaan takaisin jääkaappiin. Ja tässä nyt on kerros, jossa on omenahilloa ja sitä kaakao, tuorejuusto, kermavaahto, täytettä. Ja sitten laitetaan tämä pala tähän päälle. Näin.
oo söpö. Mun mielestä tää on söpö. Tää on niin nätti. Tää on ihana kakku. Ja nyt sitten laitetaan tämä kreemi tähän päälle. Tämä on siis niin ihana kakku. Ja tää riittää tosi hyvin tää kuorrute tähän. Tätä kuorrutetta on niin paljon, että mä laitan tämän. Tää on tosi hyvä makusta. Makeen ystävillähän tämä kakku siis on. Niin, olin sitä sanomassa, että kahvin kanssahan nämä on tarjottavissa nämä makeat kakut, eikä näitä syödä siis roppakaupalla, vaan pieni pala kahvin kanssa. Makean himoonta ja semmoiseen hemmotteluhetkeen. Mut joo, hei, nyt on tämä kuorrute tässä päällä. Ja nyt tämä menee jääkaappiin. Tämä saa olla nyt huomiseen asti jääkaapissa. Ja sitten, vaikka illalla tänään vielä, niin laitan tämän koristelun tähän päälle. Mutta antaa tämä nyt kunnolla jähmettyä ja sitten mä laitan tämän pursotuksen tähän päälle. No niin, nyt on kakku ollut yön yli jääkaapissa. Ja tää on ihanasti kohmittunut tämä pinta. Niin siirretään tämä, nyt on helppo tästä ottaa tämä kakku ja siirtää tänne toiselle alustalle. Noin helposti lähti tuo pois. Noin. Se on nyt tämmöisellä tarjoilualustalla. En laita mitään kakkupaperia sinne pohjalle. Noin. Sitten on enää viimeistelyä vailla. Ja mä en ole siis mikään kakun koristelija. Semmonen, että mä tykkään hiffailla hirveästi. Mutta kun nyt on tätä, tää on kiva tää. Täällä on tää tylla ja tämä oli jääkaapissa. Niin. Saataisiko mä se siihen? Näin niin. Mä laitan tähän tämmösiä. Tehdään niin, että pistetään aina tuollain vastakkaiselle puolille, niin tietää suurin piirtein, että miltä se alkaa näyttää. Aika kiva. Tätä jäi vähäsen, niin tämänhän voi sitten käyttää vaikka muihin leivonnaisiin tai pistää kaakaon päälle ja
niin päin pois. Mutta mä en laita nyt tähän enempää. Musta tää on nätti. Voisin tohon päälle vielä, vaikka noihin osaan laittaa vielä tuplat. Ja jos olisi marjoja, mitä mulla nyt ei oo, enkä aio käydä ostamassa, koska ne on niin kalliita, niin tähän voisi laittaa mustikoita tai vadelmia tänne väleihin. Tämä saa riittää. Nyt on kakku valmis. Näin. Tuli hieno kakku. Otetaanpa siitä vielä kuvat ennen kuin leikataan. Leikkasin puukolla palasen, mutta en muistanut laittaa video päälle. No niin, eli tässä. Onpas ihanan näköistä. Täydellistä. Ihana. Todella ihanan näköistä. Mä leikkasin ihan tämmöisellä puukolla tästä palasen. Otin tämmöisen ison palan, koska tämä on kuvauksellinen. On hieno. Maistetaanpas. Kyllä on taas niin hyvin onnistunut kakku, että ai että. Ei voi olla totta. Tää maistuu ihan sasserkakulle. Tää omenahillo tuo tänne jotain niin ihanaa makua tänne väliin nyt. Kyllä on hyvää. Mä oon niin tyytyväinen. Kyllä tätä kehtaa tarjota. Hei, suosittelen tätä kakkua tekemään. Tää on todella hyvä. Tämmöisen palan kun meet ostaa konditoriosta, niin sehän maksaa 20 varmaan. Nam nam. Hei, kiitos kun olit mukana. Suosittelen tekemään tätä kakkua. Ja mä kirjoitan tuohon kuvausosioon, videon kuvausosioon, kun siitä otsikosta painat, niin siihen tulee vielä nämä ainekset. Kommentoi ihmeessä, mitä olit mieltä videosta. Ja hei, jos et ole tilannut kanavaa, niin tilaa kanava. Se auttaa mua aika paljon ja innostaa tekemään lisää näitä videoita. Aina tykkää ihmeessä laita peukkua niihin mun videoihin. Ja hei, siellä on myös semmoinen hypetyskohta, että saa hypettää. Joo, mutta
minä taidan laittaa tästä osan nyt jääkaappiin tästä palakakusta ja lähden ulkoilemaan, kun siellä on niin ihana päivä ja nautitaan sitten vieraiden kanssa, ystävien kanssa illalla kakkua ja muuta herkkua. Moikka!